Morjes, mä olin valmistelemassa Volvon koeajoja ja moottorivideo niin kuin lupasin, mutta nyt tuli tämmönen pikku eka yllätys tähän autoon liittyen, niin mä olin täältä takaa ihan vaan tsekkaamassa peräkoukkuun, niin osui käsi tähän pakoputkeen ja se jotenkin sillai kolahti ihmeellisesti ja mä rupesin, että mitä hetkinen, että onko se huonosti kiinni ja sitten rupesin katsoa vähän tarkemmin, niin katsotaan, sitä täytyy laittaa valo päälle. No niin, nyt näkyy vähän paremmin, niin kattokas. Tadaa! Ilmankos tää pikkusen pörisi, eli se on tosta poikki toi ylitysputki, niin mä ajattelin, että mä nyt tähän videoon, niin mä kynin sillä tavalla, että mä otan tämän takapöntön täältä pois ja koitan saada tämän välipöntön myös tosta. Niin mä toivon, että toi katalysaattori ja toi liitin on tossa ehjä, mutta niin kuin näette, niin tostakin se on vähän falskannut, niin mä koitan saada sen tosta nätisti auki. Niin katsotaan sitten, että minkälaisessa kunnossa toi keski- ja takapönttö on, että meneekö kokonaan vaihtoon, ja samoin sitten mä ajattelin, että tähän samaan syssyyn niin mä irrotan toi peräkoukun, niin saadaan vähän painoa vähennettyä. Se on toi peräkoukku on täältä, mä katsoin, niin se on täältä reunasta ainakin tosta kahdella pultilla ja sitten tuolta eestä kanssa kahdella pultilla ja voi olla tosta keskeltäkin vielä, on näkyy vähän huonosti. Voi olla tuosta keskeltäkin jostain kiinni, en ole ihan varma, mutta ainakin tuolta reunoista mä otan irti, niin sitten sen saisi varmaan tuolta pujotettua pois, mutta on sen verran ahdasta paikkaa kuvata, niin mä pistän kameran tuohon syrjään, niin palataan kohta, kun mä saan jotain konkreettista aikaa. Melkoinen työmaa, mutta nyt on täällä, kuulkaa, osat lattialla. Siinä on keskipönttö. Se oli ihan, toi lähti ihan ok ja vähän naputtelin tuolta, niin se tuli itse asiassa hyvin tuolta tämä pönttö pois. Siinä on, en tiedä onko tuolta, todennäköisesti ei ole hitsattu, näyttää ihan alkuperäiseltä. Sitten oli tämä klemmari, eli tämä mikä toi on kannatin, niin tämä kannatin on ihan ehjän näköinen. Toisesta nurkasta se oli nippusiteillä kiinni ja toisessa tämmöisellä kumirenkaalla. Kumpikaan ei näytä alkuperäiseltä. No sitten tämä väliputki, tai itse asiassa se on tästä, se liitos oli jossain tässä, eli tämä välipöntön liitos on tästä katkennut. Ja tässä oli, mitä oli jäljellä siitä kiristimestä. Ja väliputki menee tänne takapönttöön. Tämä näyttää ihan siltä, että tätä on täältä kyllä niinku hitsattu, että tämä on parsittu kasaan tätä pönttöä. Ja tämä takaklemmari niin oli kahdesta kohtaa itse asiassa jo katki, eli ei pitänyt tätä takapönttöä paikoillaan juuri ollenkaan. Ja mutta täällä oli sitten tämmöiset alkuperäiset kumit. Mutta tässä on nyt sillä tavalla hyvä, että nyt mä tiedän, niin ja sitten tämä peräputki mä varmaan säästän. Mä luulen, että ei tarvitse tilata, että jos se sopii siihen uuteen pönttöön, niin motonet just jo katsoin, että ei tämä mikään ihan hirmune pieti. Satasella hiukan ehkä reilulla selviää, olisiko ollut 50 ja 40, miten se oli, ja sitten noi klemmarit ja kumit siihen päälle, niin semmoinen reipas satanen menee tähän, mutta se oli oletettavissakin, että jotakin kuluvia osia tähän autoon ehdottomasti pitää vaihtaa, niin pakoputki menee nyt sitten pönttöjen osalta, eli keskipönttö, takapönttö, väliputki, klemmarit, kumit, ja sitten noi
kiristimet, niin mä luulen, että me saadaan tästä vielä ihan toimiva putki. No sitten lähti hurlum, hei, lähti toi peräkoukkukin tuolta irti. Se oli melkoinen määrä. No ei se ollut sieltä nurkista kiinni, mutta sitten piti, että sai tuolta pujotettua sen pois, tuolla tuommoinen nätti reikä, niin piti sitten irrottaa vielä toi vetokoukku. Et jos joku tarvii nyt vähän ajettua vetokoukkua, niin sen saa täältä aika edukkaasti. Mutta hei, mä toin vaan tehdä sillä tavalla, laitetaan kamera telineeseen, punnitaan, että paljonko tuli nyt painoa pois pelkästään sillä, että otettiin peräkoukku. No tänne tuli vielä tämmönen kauhea kasa tätä mäskiä, niin toi painaa varmaan ainakin sen kiloon, mutta sitä ei lähdetä punnimaan, mutta mä pistän kameran telineeseen ja katsotaan paljon tuli painosäästöä tuosta vetokoukusta. Oikein kengät pois ja alasta, niin ei mene kauhean likaiseksi toi vaaka, rouva tykkää kyttyrää muuten. Otetaan ensin tosta kalibroidaan, pyöristään noin 8-5. Sitten tää on aika painava, otetaan tosta. Tämä näyttää nyt 99,4, eli 14, pyöristään 14 kiloa suurin piirtein, vähän yli 14 kiloa tosta. Sitten mä otan koukun ja nämä mutterit ja pultit. Katsotaan, paljon tämä näyttää. 94,5. Eli se on 9,5 kiloa. 9 kiloa pyöristään 9 kiloon, eli 9 plus 14 on 23 kiloa. Ehkä jopa vähän enemmän. Säästettiin sillä, että otettiin toi ruosteiden peräkoukku pois, 23 kiloa, niin jokainen voi siitä miettiä, että paljon se lyhentää ajoaikaa vaikka varttimailella. Joku on heittänyt, mä tuolta foorumeista katoin, että joku sanoi, että noin 6 kiloa olisi yksi hevosvoima. Joku oli taas laskenut, että 10 kiloa olisi yksi hevosvoima. Jos me tuossa saatiin niin kuin 2 hevosvoimaa lisää, niin saadaan vauhtia taas lisää Volvoon. Naamakin näyttää niin kuin ihan oikealta automekanikolta, niin mä lähden suihkuun. Homma hanskassa, osat lattialla, nyt mä tiedän mitä pitää tilata. Mä luulen, että mä tosta Motonetista laitan ne tilaukseen, niin mä saan varmasti jo loppuviikosta ne osat, niin pääsee pakoputkeen laittamaan, niin sit päästäis tekemään sitä koeajovideoa. Se moottorivideo mä pystyn tässä, kun siinä ei tarvi lähteä autolla ajamaan, niin sen mä pystyn tekemään. Mut hei, pistä peukkua taas tälle videolle. Kommentti alakertaan, niistä on molemmista valtavasti hyötyä. Jos et ole laittanut kanavaa vielä tilaukseen, niin nyt se kannattaa ehdottomasti laittaa ja pistä kello päälle, niin pääset seuraamaan sitten jatkossakin helposti tämän Turbo Volvon seikkailuja. Mutta ei mitään, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!